Mitäpähän nyt tehdään? Se on arvoitus. Jahka on noin paljon jo pitää hankkia sulatusmuomiota, mitä mennä craftamaan. Ei tehdä kaivoa vaan. Täällä oli jossain, niin kun saatte kiveen näkyvissä. Paitsi vedestä tietenkin. Ja no muistakaa, tästä me nyt kävellään eteenpäin. Se taas olla täällä jossain. No niin. Siinä on kiva. Ehkä jos me tästä katsotaan, no mä vois mun tiedon mukaan täällä löytyy kiveä tän alla. Eikä se kivi löytyy nyt. Tää näin. Hakataan vaan kiveä tästä. Niin paljon kuin tarvii. Jaakkakivi se on. Joo. No ja näin. Ihan kiviluola aluksi. No ei siinä on hieno kiviluola. Ainakin aluksi niin. Näin. Nätti. No niin ja nyt ylös takasta. Hieno tappuri tapperi. Tuli tänne. Pääsiäs mun koti häämöttää. Tuli jo ikävä. Ja mun piti vähän craftata. Näin. Uuni. Piskataan se uuni tohon. Niin ja puuta. Puuta. Hiileikin voi pistää. Oho, se oli väärä. Jaakkakivi. Mitä sit tulee? Ei mitään. Siakas tulee. Minkälaisia kiviä niinku? Ei se on aika jännäkösti puolet. Seuraava mission on craftata vähän toolsia. Tommonen. Sitten aavikos tarvii aina tommosen. No, ja loput menee ding. Elikäs, ja mä mietin, että jalkakin olisi ihan niinku pohjaksi tänne. Sitten mä tein sellaista vähän jalmasta kivestä niinku ylös. Kiveä, joka on sulatettu ja kerran craftattu sen jälkeen. Kun noit tulos. Tai mitä sanotte, että tähän pistää lasi tai pistää siihen lasikuutioita. Pistää sitten noin. Pistää nyt näin. Eikö se aika hienon näköistä? Vesi virtaa alle ja niin. Niin sillä aikaa jollakin hakkavan puuta. Joo. No joka tästä puhut. Ei ole, mutta ei saa haittaa. Lehdet vaan katois silloin kaikki, mut
No problem. Mitäs tätä tästä nyt löytyy hienot maisemat. Semmonen kalastuspaikka. Kuulet, ensi kerran on metästä vähän. Siis näitä zombeja ja creeperei. Lautoja on tarpeeksi. Ainakin vähän ajaksi. Niin, ja sit näin ja näin. Näin ja näin, näin. Näin, näin, näin. Näin ja näin. Siinä on latia vähän sen. Latia. Viedä nää chestiin. Mitä nyt ei tarvii chest. Eiku, toi chest. Toi chestiin. Toi. Joo. Niin joo, niin se olikin. Sulla koittaa, et. Kattokas kaktusta vähän näin. Sillä ei paljon mitään tee. Paljon, mut kyllä se jotain tekee aina välillä. Jakkivet alas. 5. Ja hieno lasilattia jo ja vetäis tämmösen linnaan, niin sulataan kiveä. Mun kiveä 8. Eikö se tarkoita sitä, että ei kuun hankkimaan kiveä.